Miltä kuulostaisi vajaan viikon kestävä bikepacking-reissu läpi Etelä-Suomen? Reitti alkaisi Helsingistä Olympiastadionin kupeesta, josta ajetaan läpi Nuuksion ja Raaseporin aina Hankoon asti. Sieltä jatkettaisiin kohti Turun saaristoa, missä reissu viimeisteltäisiin kiertämällä Saariston rengastie. Maaliin tultaisiin Suomen entisen pääkaupungin Turun läpi, ja siellä matka viimeisteltäisiin Ruissaloon, jossa maaliviiva odottaisi. Matkaa reissulle kertyisi yhteensä yli 680 kilometrin verran läpi Etelä-Suomen sulavimpien sorateiden. Tätä kaikkea tarjoaa Midnight Sun Gravel-niminen tapahtuma. Ja tänä vuonna oma nimeni löytyy lähtölistalta. Mitäs meillä nyt on lähtöä? Meillä on lähtö joku, mitä kello? 11. 10 tuntia. Keilaniemessä hotellissa viimeiset levot, pyöräviilaukset ennen huomista. Nyt on hyvä laukoa tämä alkuperäinen suunnitelma tähän kameralle, niin voi sitten ihmetellä muutaman päivän päästä, mikä oli toteutunut. Eikö nyt on alkuperäinen suunnitelma se, että huomenna tähdätään sinne Fiskarsiin laavulla? Kyllä. Draaman kaaren kasvattamiseksi niin luvattu aivan törkeästi vettä lauantai-sunnuntai välisenä yönä alkaen. Varmaan 10-9 aikaa illalla pitäisi alkaa ja sitten se jatkuu aamuun saakka. Ja tulee puolen yön aikaa niin aivan törkeästi. Niin joku kiinteä katto sen suhteen tai joku kiinteä rakenne, minkä alla maata, niin olisi mukavaa. Sinne Fiskarsiin matkaa se 215-20 kilometriä, joku semmonen. Tavoitteena tosiaan päästä tiistaiksi takaisin Ruissaloon tai takaisin Turkuun. Joo. Jatketaan tästä sitten huomenna. Vartti lähtöä. Ja sit kovaa ajoa. Suurin meihemi saatu taakse. Tai takana. Tiukkaa tykitystä keskuspuiston läpi ensin. Nyt vähän rauhoittuu, vihdoinkin. Joo, nyt eka varmaan 10 takana ja suuntaan Nuuksioon. Edelleen tavoitteena päästä sinne Fiskarsiin ennen kuin tulee vettä ihan pirusti, mutta siihen tähdätään. Nuuksio kouluttaa. On kyllä tiukka startti ollut. Menty pirun kovaa. Eka 20. Nippanutpa 50 minuuttia. Toinen ei välttämättä menekään. Saas nähdä kostautuuko tää alkupäivä sykkiminen. Iltapäivästä ja illalla. Tai huomenna. Se on tän reitin korkeusprofiili kyllä semmonen. Sit kun pääsee täältä Alpeelta pois, niin sit se helpottuu. Loppu on aika flätti. Sen Kauklahdesta eteenpäin. Eikä tämäkään siis mitään. Pieniä nyppylöitä vaan.
Tää on taas tämmönen Red Dead Redemptionista tulee maantien rosvot. Pumppaa tai hyppäätä puskasta. Side quest. Pikku haikabike. Vähänkö ripottelee nyt jo? Foreka valehteli mulle. Se Red Bull tuossa niinku kuiskuttelis mun nimeä, mutta en mä sitä ylämäessä osaa juoda. Alamäessäkään kyllä ehkä enää. Tällaista varhaisperuna graveliini. Niin. Ei ihan kiuaskiveksi oo kasvanut. Nyt ei oo varaa krampata vielä. 150 sinne majoitukseen. Muuten kutsuu joku paikallinen randohotelli jossain tievarressa. On kyllä pakko sanoa, että tää on ollut kyllä niinku nautinnollinen reitti. Ei oo ollut mitään semmoista sadistista. Niin, no ylipäänsä ei oo ollut mitään sadistista. On kyllä hyvä tapahtuma. Plus se, että pääsee oikeesti ensin nukkumaan. Ihan sama, tulee vettä tai ei, niin mä kuitenkin nukun. En oo hereillä. Niin, totta. On taju pois. Taju pois. Tavalla tai toisella. Ollaankohan me nyt Explorerin johdossa? Ei oo todellakaan. Mitä? Siellä on se joku 15 henkilö kärki siellä. No, niin monta. Ihan no oikein. Nyt lähti kyllä äijällä keulimaan isosti, kun tommosia funtsit. Tiedä poika paikkasi. Ei ollutkaan oikein, huijasin. Oli tonne. Tulee vittuille ja sitten navigoi meidät väärään suuntaan. Mä halusin vaan näyttää sulta risteyksen. On kyllä ihan sama mihin skabaa osallistuu tai tapahtumaan. Siellä on aina jotkut kuntaporraspsykoosit tuli. Sitä on kertaa tainnut kantaa noita portaita pitkin. Red Bulli saatu auki. Taisteluparilla alkoi takareisi kramppaamaan. Kunnianhimoiset oli tavoitteet ukoilla tämän startin osalta. Nyt se vähän kostautuu. Eikä se tästä. Aha. Ai saat. Kyllä ihan sama minne lähtee, niin aina sitä fillaria vaan saa kantaa. No kun puolustusvoimia
Puolustusvoimien hevososasto käynyt täällä vetää telaminat tonne. Kunnon suluteteet. Kauklahdessa käyty syömässä vähän mikropizzaa ja kelisen kun paranee. Ei heitty fiskarsia ennen kuin vettä tulee. Ehkä pikku plan B:n aika. Ei mitenkään mega houkutteleva ajatus painaa 110 vielä tonne laavulle. Katsellaan mitä keksitään. Plan B oli siuntiohotelli, mutta hotelli oli täynnä. Ennen puolta yötä tarvitsisi jonnekin päästä. Silloin tulee isosti maailmanlopu. Operaatio yösiestatusupdate. Saatiin varattua majoitus. Ihan en tosiaan, että myrskyy karkuun sinne fiskarsia heitä. Ei nyt sinne saakka sitten tykitellä. Kun päästään majoitukseen, niin mikä siellä sitten odottaa. No niin, majoitukseen päästy hetki sitten jo suihkussakin käyty ja sänky pedattu. Eli tosiaan löytyy kulttuuritalo, mikä tää oli, Holkkeen sirkushostelli Inkoosta. Oli ihan niinku reitin varrella, tälleen 20 metriä reitiltä. Täällä sattuu olemaan vielä asuntovaunuja vapaana, niin semmoinen nyt saatiin. On kyllä siisti mesta. Voisi vähän näyttää mitä täällä näyttää. Meillä on ehkä tää niinku kaikista normaalein yösiä, niin ei päästy sirkusvaunuun, vaikka aluksi semmoista luvattiin. Tarvii ehkä tulla uudestaan. Nämä on kyllä ehkä tämmöisiä paikkoja, mihin niinku eksyy vaan bikepacking reissulla. Tai siis en varmaan olisi ikinä koskaan tullut tänne yöpymään, jos en olisi koittanut paeta luonnonvoimia fillarin selässä. Joten vahva suositus näille sekopäisille fillaritouhuille. Saattaa löytää hienoja majoituspaikkoja. Siinä meidän yösija toimii hyvin. Sirkusteltta ja onnettoman taiteen näyttely. Eikö tänne lupa ollut mennä katsomaan? Sanotaan näin, että en mä tänne ehkä niinku haluais pimeällä tulla. Mut siis ihan kyllä niinku tyylikäs. Toi kubbe on vähän kyllä creepy. Vähän kyllästyneen näköinen katse. Mut tämmönen. Sitten olen noita sirkusvaunuja pitkin poikin tonttia. En siis kyllä olisi varmaan tänne ikinä eksynyt ilman tätä rakasta harrastusta. Mutta kiva, että oli olemassa, muuten pitäisi nukkua laavussa. Huomenta, hyvin nukuttu yö takana. Kohta aamupalaa ja matka jatkuu.
Vähän kyllä kilometrit näkyy naamasta, mutta eikö se tästä? Taakse jääköön sirkushostelli ja matka jatkuu. Taas jos tänään päästäis lähelle Kemiötä, mahdollisimman lähelle Kemiötä. Nyt varmaan seuraavaksi Mustioon K-kaupalle hakemaan täydennystä. On kyllä vähän eri meininki polkea täällä kuivassa ja lämpimässä. Hyvin nukutun yön jälkeen. Luksusta. Hyvin rullaa. Ja katso. 15 kilsaa tultu jo. Vähän on soraliakki vielä liisteriin, mutta veikkaisin tässä kuivuu päivän mittaan. Ja sit vauhti vähän kasvaa taas itsestään. On tää asfaltti kyllä siisti. Pakko se on vannoltuneena gravelmiehenä myöntää, että kyllä tämäkin on kivaa. Rullaa vähän liiankin hyvin. Tilannepäivitys. Mustio tykitelty läpi. Vedetty siellä tommonen perinteinen bikepacking lounas. Joka ei kyllä näiden ylämäkin aikana niin ei tunnu niin hyvältä, mutta se kohta tasoittuu. Jalka on kohtuu kevyt, mukavaa on. Ja matka jatkuu kohti Fiskarsia. Karjalohjan kylttejä seurattu nyt hetken aikaa ja mulla on vähän kutinat. Viimeinen NS-nousu tulee niinku nyt. Jos katsoo kelloa, niin ja zoomaa vähän ulos. En tiedä näkyis kameraa mitenkään, mutta kohtahan alkaa alamäki. Eihän tänään siis toisena päivänä mitään ylämäki on muutenkaan ollut, mutta verrattuna Nuuksioon. No nämä pienet henkiset voitot, kun tarvii napsia täältä matkan varrelta aina. Näin pitkä reissu kuitenkin. No ne pienet voitot, mitkä sit kasaantuu. Jotenkin näihin ylämäkiin kyllä ihan samalla tavalla löydy terävyyttä kun löytyi eilen. Niin ihan hyvä, että näet niinku loppuu. Olisiko se niinku tämä? Mun mielestä ollaan nyt niinku korkeimmalla merenpinnasta, mitä tullaan enää olemaan ennen maalia. Ja ollaan jossain 60 metrissä. On kyllä hyvä, että en oo kyllä syntynyt minnekään vuoristoon. Eihän tämmönen 60 metriä on niinku mäki eikä mikään. Jossain oikeassa paikassa. Suomen Flatland se ei lasketa. Vanha kunnon hiekkatie. Mutta mä vihaan näitä. Kovene. Huhhuh. No nyt kamera pois taas fokus tähän tekemiseen. Ennen kuin käy joku accidentti. Jep, just näin. Fiskarin päästy. Ei se vaatinut se eilisen Plan A, kun 4 tuntia polkemista tänään. Oli tervetuliaisorkesteri meitä varten. Toivottiin meidät tervetulleeksi.
Mennään settimään se kaupungin talo. Mä haluaisin jutella pormestarin kanssa vähän. Siinähän se löytyikin. Jäädään me tähän parkkiin. Onko sitten se seuraava stoppi? Etchenes. Fiskars on kyllä hieno paikka. Yksi omia lempikesäkohteita, niin kyllä. Tää oli eilinen plan A ja ei mennyt kuin 4 tuntia tänä aamulla päästä tänne. Tää oli ihan hyvä veto se eilinen. Ad hoc planin muutos. Joo, seuraava varmaan lämmin ruoka sitten tuolla Tammisaaressa. Täällä oli vaan tämmönen pieni henkilökohtainen huolto. Hyvin menee, matka jatkuu. Tammisaari, ruokatauko. Eka kertaa lämmintä ruokaa ravintolasta tällä reissulla. Tulee tarpeeseen. Sitten matka kohti Hankoa jatkuu sen jälkeen. Yeah. Tammisaari. Taas uudestaan. Tammisaari jäi taakse. Matkalta kohti Hankoa. Taas tänään vielä toisen satko. Nyt on eka satko ajettu, niin jos saisi toisen tänään vielä ajettua. Saa nähdä. Tää Tammisaaresta Hankoon pätkä onkin tämmöstä kivaa asfalttitietä tämmöisellä sivutiellä. En tiedä mikä tää tie on. Tää rannikkoreittiä tää menee ilmeisesti. Ei kun tässä kohtaa päivää yhtään tämmönen smoothi asfaltti haittaa. Piti jopa ottaa polven lämmittimet lainaa. Alkaa vanhaa miestä kolottamaan paikat. Nämä on kyllä aika hyvät itse asiassa. Tarvii varmaan käydä ostaa itsellä samanlaista. Et sinänsä polvien kanssa tää ongelma, ne on vain ne lihakset siinä ympärillä. Tai tuntuu, että ei oo kyllä oo mitään niinku nivelkipua. On noin etureiden päät tuolla vähän väsy. Eilinen vähän otti siinä koville kuitenkin. 2000 nousumetriä. No, joku 230 Hankoon. Siellä sit kauppaa ja loppuillan suunnitelmat. Ei tarvitse kyllä Hangon jälkeen olla hirveästi kauppoina auki koko sunnuntaina. Tarvii ehkä taistelusuunnitelma laittaa kasaan sit siellä. Hankolainen single track. Hanko check. Seuraavaksi varmaan sitten Tenalaa. Näitäkin pitkiä kilometrejä ollutkin. Joku 140 jätty tänne. Tenalaa vielä joku 60. Eikä se tästä. Varmaan syönyt kilon verran donitsia täällä reissuun. Nauppoo hyvin. Nam nam.
Nyt on joku parikymppiä tultu Hangosta. 30, parikymppiä. Jotain sinne päin. Se on nätti keli. Tämmöstä kuin olisi eilenkin saanut. Ois maistunut. Alkaa kyllä vähän tuntuma. No jos tuo tenaas laittaisi majoituksen pystyyn. On kyllä hattu päästä niillä 1 ja 2 tonnin reitin vetäjillä. Niitä ihan mankelista 600 kanssa. Ehkä joskus itekin. Ehkä. Nyt nautiskellaan tästä. Suomen kesä parhaimmillaan. Tena lähestyy. Nyt onko rankkaa? Alkaa loppua teho kesken. Tänään olisi kiva vähän vielä päästä eteenpäin. Huomenna voisi ottaa vähän chillimmin. Saa nähdä. Niin, Tenala tuli ja meni. Päätettiin vielä jatkaa, tai yrittää tonne Kemiöön saakka. Siellä olisi laavu. Niin pääsis nukkumaan, sit pääsis aamu heti Kemiön K-supermarkettiin. Äsken jos heikot hetket meni ohi, kun heitti 3 suklaapatukkaa huiviin. Kummasti tää maailma taas kirkastuu. Joku 190 ish. Vähän vajaa ehkä ajettu. Et kyllä se päivälläkin alkaa olla pituutta. Kemiöön päästy. Eiköhän täällä saa nukuttua. Ajattelin kun laittaa itse riippumaton paikalle, niin voi sitten siinä köllytä, toi vähän ahdas. Saattaa tulla kylmä tolle ulomaiselle ukolle tossa noin. Ehkä kivempi silleen. Katsotaan mitä tulee. Siinä se on. Sisällä ilmapatja ja makuupussi. En ole aikaisemmin tuommoisessa yötä viettänyt. Sekin tulee tänään testattu. Mutta nyt iltoimet ja sitten unille. Ja huomenna jatkuu. Huomenna lähdetään valloittamaan Saaristorengasta. Huomenta. Leirin purku käynnissä. Joku 5-6 tuntia. Ainakin annettiin aikaa itsellemme nukkua, mutta se mitä nukuttiin on sitä eri juttu. On kyllä vähän poljettu olo. 7 pitäisi auta Kemiöskauppa sinne. Ja sitten kovaa vauhtia kohti saaristoa. Alkaa leiri pakattu. Ei se kun tunti varti ottanut. Hidasta on liike näin aamusta. Yleisesti riippumatta yö meni ihan jees. Olisi siellä voinut vähän pidempääkin nukkua. No tänään Mossala. Sieltä on mökki varattu. Jos pääsis kuiviin lakanoihin nukkumaan, se lämmittäisi mieltä. Mutta sinne on vähän tekemistä vielä. Eikö työstämään. Kemi alkaa jäämään taaksepäin ja sauva lähestyy kovaa vauhtia. Oli kyllä aika kankea startti, mutta nyt kun sai kropaa vähän lämpimäksi, niin kysy tästä. Ei mitään kummosia kiputiloja eikä muutakaan. Säännöstä luvannut tänään vähän ikävää keliä taas. Saa nähdä kuinka märkänä saa loppumatkan tuolla saaristossa polkea. Se on sit sen ajan murre. Joku 70. Paraisten Hesburgerilla lounastauko tavoitteena. 1 KPA kersoteria, kiitos. Nyt kyllä maistuis. Ajanrakenne on kyllä jännä juttu näissä pyöräilyhommissa. Eilen
Siis painettiin 200 kilometriä alle 12 tunnin taukoinen, mikä on niinku meille aivan käsittämätön suoritus. Ja oli varmaan päivä yksi nopeimpia kymppejä, oli 210 ja 220 kilometrit, eli ihan niinku lopus. Oli jo 22 kilsan keskari siellä sillä kympillä. Mut silti eilen tuntui lopussa, että minuutit kuluu ihan tosi hitaasti. Vauhti ei oikeastaan missään kohtaa tippunut, mutta jotenkin se ajan kulu vaan hidastui. Ja nyt taas kun nukkunut pari tuntia vähän lepäillyt, niin nämä 20-vuotiaat vaan niinku lentää ohi. On tää kyllä jännä. Yhtä videopeliä tää koko pyöräilyhomma. Se on ollut kyllä pirun hyvä reissu. Nyt toivottaa näin ihan törkeästi vettä. Et yksi päivä kyllä sitä niinku riitti meikäläisellä. Mut jos sitä tulee, niin sitä tulee. Enpä voi hirveästi asiaan vaikuttaa. Näin rehellisesti sanottuna. Kyllä voi tätä suositella. Ollut kyllä hieno reitti. Tosi paljon asfalttia ja muutama aika ikävä maantien vierus. Semmosia 100 teitä painettu pientareella. Vähän ikävä, mutta aika vähän niitä on ollut. Muuten on ollut tämmösiä 60 pikkuteitä, missä on ihan rauhaksi ajellut. Kukaan autoilija ei koittanut tappaa vielä. Joo, kyllä vahva suoritus tällä Explorer-reitillä. Jos jotain tämmöset bikepackin tapahtumat kiinnostaa. Sinänsä tähän reitin voi vetää kyllä ilman tää tapahtumaakin, mutta on tässä ihan kiva meininki. Aika paljon näkyy täällä reitin varrella näitä tapahtumaan osallistujien. Jotenkin yhteisöllinen meininki. Sopii mulle hyvin. Ja hyvä meihem tuo WhatsAppissa koko ajan. Tulee hyvä mieli. On kyllä kivaa. Mutta joo, matka jatkuu jälleen kerran. Paimion neste check. Ja näin hopsan saa päästiin Paraisille. Uskomattoman hyvä fiilis. Tuntuu, että on enää niinku ihan loppusuorana jäljellä. Ja mikäs parasta, niin kohta Hesburger, Suomen kaunein Hesburger odottaa vajaan 10 kilometrin päässä. Oh yeah, rock rock! Kiitos Hesburger, palvelit hyvin. Auvo kouluttaa kyllä taas. Tää on kyllä aika synkkä meininki. Vettä taas tosiaan tulee ihan niinku riittävästi. Täällä on joku nähtävyysreitti. Mikä aika liisteriksi vetää, kun tulee näin paljon vettä. Mossala on pitkä matka. Siellä on kyllä odottaa toi mökki, mutta sinne vaan pitäisi joka päästä. Korpolautta check. On kyllä niinku, jos näin niinku rehellisesti saa sanoa, niin tää keli on kyllä aivan niinku erittäin ei kiva. Jos vältän näitä voimailmaisujen käyttöä.
tunti 10 minuuttia aikaa tykittää korppo läpi sinne Hootshire lautalle. Motivaatio ihan pyöreä nolla. Mä en tiedä näkyykö tässä kameraan, mutta sataa. Midnight Sun Water Park 2026. Mutta jos jotain positiivista haetaan, niin ei oo sentään ihan törkeän kylmä. Täällä on niinku ehkä vähän vajaa 20 plus. Saa toki nähdä, kun päästään tästä tähän vastarannalle, niin voi olla kyllä ukot vähän jääs, kun tässä kannel seisoo. Joo. Rock. Siisti. Tässäkin harrastus. Ja pitikö se maailmanlopun tulla niinku nyt? Taivas repee ja huuhtoo saastan pois kaduilta. Harmi, että olen saastaa itsekin. Halusin vaan tehdä kivan bikepacking video enkä mitään tämmöstä Doomsday dokumenttia. Tulikohan tykiteltyä varmaan korppoon. Tai siis tulikohan tykiteltyä varmaan modernin historian korppon läpi jo ennätys fillarilla. Jostain syystä ei hirveästi motivoi. Aloittaa lyhtää enemmän kuin tarvii olla. Puoli tuntia seuraavaan lauttaa ja matka jatkuu. Hootcherin lautalla pääsi onneksi sisätiloihin. Lämmintä on. Kerrankin. Pidemmälle. Kun katsoo nyt sinne niinku mantereen puolelle, niin siellä niinku mukaan ei sata esimerkiksi. Ensin siellä. Mossalaan päästy. Nyt oli pakko turvautua tosiaan kyllä luottokorttimatkailuun ja eipä se kyllä kieltämättä yhtään haittaa. Ei kyllä toi telttailu olisi hirveästi napostellut. Aamulla lähtee 9.15 seuraava lautta, niin sillä sitten ja huomenna maaliin, jos ei mitään katastrofaalista tapahdu. Märkä päivä, niin kuin toivottavasti saan työaikana kamat kuivumaan, niin kivasti huomenna jatkaa. Toivotaan parempaa keliä siihen. Nyt suihkuun ja saunaan. Oh yeah. Hyvää huomenta. Tänään mennään kotiin. Siinä se. Lautta lähtee 2 tunnin päästä Iniöön. Sitten matka jatkuu. Teki kyllä unet ja eilinen sauna hyvä. Tänään joku 130 kilometriä ajettavaa. Ja sitten on tää Midnight Sun Gravel, sillä taputeltu. Ollut kyllä siisti reissu. Toivotaan viikalle päivällä hyvää säätä vielä. Eilen tuli ehkä uitua ihan tarpeeksi. Joo, pikkuhiljaa kamat kasaan ja miehet liikkeelle. Siinä tosiaan heräiltiin ja pakattiin kamat kasaan ja alettiin valmistautua tuon lautalle lähtöön. Lautta lähti 9.15 tuosta Mossalan rannasta kohti Iniöö. Se lauttamatka oli itse asiassa aika pitkä, kesti lähes tunnin. Lautulta onneksi löytyi
tommonen pieni itsepalvelukioski, mistä saadaan aamuherkkuja tuohon matkan ratoksi. Ja sitten vaan odoteltiin, että päästään perille. Sitten kun lautta saapui tonne vastarannalle, niin siitä oli pieni polkeminen seuraavalle lautalle. Ja tossa oli viimeisenä päivänä 3 lauttaa matkaa vielä ennen kuin päästiin mantereen puolelle. Toi pidempi Inion lautta ja sitten tässä oli välissä yksi lyhyt ja sitten taas vähän pidempi Gustavin lautta. Sää oli oikein hyvä ja meni oikein leppoisesti toi alkupätkä, niin lähti päivä hyvin käyntiin. No niin, vikalautta tosiaan saavutettu ja kyydissä ollaan. Tekis mieli sanoa, että jalat tuntuu hyvältä, mutta eihän ne hirveän hyvältä tunnu. Kyllä näyt 100 poljetaan vielä maaliin saakka. Sitten Gustavin lautalle päästyämme siellä odoteltiin, että lautta pääsee perille. Sitten tosta olikin semmonen 32 kilometrin muistaakseni pätkä Gustavin tien reunaa. Käytiin tuossa välissä vielä pitämässä pieni lounastauko. My day, mitä syön päivässä. Tää itse aika hyvän kokoinen. Ei oo kyllä mikään överin iso. Menee kyllä ikäni. Ja sit lounastauon jälkeen jakso taas rullailla tuon loppupätkä, kunnes pääsi tonne vähän pienemmille teille. Tuosta nyt ei enää hirveästi matkaa ollut maaliin. Joku reilu 80-90. Jos se sulla ei nopeasti, niin mä voin kaivaa. 80 maaliin. Pinnat paukkuu. No eipä se yksi haittaa. Pärjää ilmankin. Jos se saisi pois sieltä välistä, niin ei käy mitään pahempaa. Pinna saatu pois ja nyt mennään sitten ilman. Toivottavasti ei napsu enempää ennen maaliin. Ei tarvii herkistellä niin paljon. Sen takia niitä on se 30, mä en tiedä kuinka niitä on takarenkas kiinni. Varaa menettää muutama. Ei oo niin tarkka. Siinä on Mannerheimin vanha kotitalo. Vaatimattomista oloista on itse kukin kyllä täällä lähtenyt. Started from the bottom and now we're here. Onko hieno paikka? Joo. Vaatimaton pikku mökki. Moro, saas mä yhden pehmiksen. Meillä ei ole pehmistä täällä ollenkaan. Okei. Sitten joku pallo. Vaikka vaniljaa. Okei. Ja tuleeko purkkiin vai vohveliin? Voi laittaa vohveli. Ja tuohon aitoon paitavamiseen. Aito. Yes. Sitten muuta. Ei muuta. Niin, ole hyvä. Kiitos. Hyvää Ja sama. No nyt on. Tervetuloa, tutustutaan Aleksin kanssa Suomen kesäkaupunkeihin sarjan pariin. Tässä sarjassa tutustutaan Midnight Sun Gravel Eggwater reitin varta löytyneisiin hienoihin kesäkaupunkeihin, joissa olin sen verran hereillä, että muistin kuvata. Ensimmäisenä ja luultavasti viimeisenä kaupunkina Naantali. Tässä näette naantalilaisen julkisivuremontin. Seuraavana kohteenamme on 100 metriä uimarannan päähän ja sitten käännymme kohti Turkua. Tässä sarjassa yllätysvierailun tekee myös pinkki tuoli, joka on viety kerrostalon katolle. Ja tuhritut parvekelasit. Ja polkupyörä, mikä on puutattu seinään kiinni. Tule mukaan seuraavassa osassa, jossa tutustumme maaliviivaan. Kiitos ja hei!
pätkää, kyllä ajanut täältä läpi, mutta en ole kyllä hirveän paljon liikkunut. We missed you for a moment because we are waiting the mill race. Okay. We calculate. All good? Yes, yes. Brilliant. Very good. Lovely day. Remember 1838.